Se on morjesta. Nyt jatketaan taas ton tuplapytty PV:n takarenkaan parissa. Eli mulla nyt sorvissa on tää rengas on. Mä laitoin vähän maalia tohon. Se näytti aika rujolta. Se on niinku kiilotettu tää hapettumat pois. Ja täällä on tällä puolella laakeripesä. Niin kuin on tällä puolella laakeripesä. Ja sitten porasin myöskin tonne laakeripesän tonne ulkosyrjään molemmille puolille tuollaisen reijän. Ja se reikä on nyt sitä varten, että tähän kun me lyödään missä meidän laakeri oli? Tuo. Tähän kun me napautetaan laakeri tonne puran pohjalle, niin meillä on joku, mistä me saadaan sitä vähän takaisinpäin painettua siinä kohtaa, kun näitä laakereita tarvii vaihtaa. Eli seuraavaksi me voitaisiin toinen näistä laakereista napauttaa paikalleen ja sitten tähän väliin tämän keskikoolin kohdalle meidän pitää saada tuohon noiden laakereiden väliin pieni pätkä putkea. Se ei tosiaan ole pitkä, koska tuossa on aika lyhyt tuo pätkä, mitä siellä on enää jäljellä. Tämä todennäköisesti otetaan poran kanssa ihan tuollaisen perus vähän isomman poran terän kanssa. Surautetaan toi reikä auki, että sinne mahtuu oikeasti jonkunnäköinen putki sisään. Niin saadaan se paino pois täältä laakerin niin kuin sivuttaissuunnalta. Eli toi akseli olisi sitten tuettuna tuosta laakerin päältä. Ja tää laakeri sitten pysyisi tuossa omassa kohdassaan. Ja tää puoli oli helppo. Mutta tää oli sen verran syvällä tuolla. Se on niinku tuolla jarrupesän tuolla aika syvällä toi laakeripesän paikka. Niin me jouduttiin tähän terään tekee tämmönen jatkopala. Eli terä tuli tämmöisestä, hitsasin kaksi terää peräkkäin, niin sain sen tarpeeksi pitkälle tuolta ulottumaan ulospäin. Ja sitten tähän kärkeen hitsasin ihan tommosen, otin katkenen tällaisen poran terän ja hitsasin siitä tollaisen tökön ja sit siihen tein ton leikkuukärjen, niin se yletti sit sinne tarpeeksi pitkälle. Pikkasen jouduin tossa tolla porkkanalla, paineema porkkanalla pörröttämään, että sain tän alkuun ton metalliosan. Se väpätti toi terä niin paljon, että se ei tonne metalliin oikein teräkseen purru, niin mä otin sen, kun tää keskiosa oli terästä ja sitten tää loppu oli alumiinia, niin sen teräksen jyrsin tolla pois. Ja sitten toi alumiiniin, toi meidän tekemä pitkä terä, niin siihen toi puri saatiin se suoraksi. Mut nyt oikeastaan porataan toi keskiö isoksi ja painetaan toinen noista laakereista paikalleen.
Nyt siellä on toi laakeri paikallaan. Sitten tälle puolelle laikkasin nyt tällaisen lyhkäisen holkin. Se menee tonne laakereiden väliin. Nyt kun tämän puolen laakeri painetaan tuohon paikalleen, niin kun tuon pultin kiristää tuosta keskeltä, niin se kiristää nämä kaksi laakeria vastakkain. Eikä se ala painaa noita sisälle. Sitten me tarvitaan siihen vielä, missä meidän pultti on. Täältä tarkastetaan, että nämä menee linjaansa. Mikä siellä nyt puuttuu? Joo. Noniin, eli nyt sitten vaan toi painetaan tuohon paikalleen. Nyt meillä on tässä PV:n tää vakio takapyörä. Siellä on tää rattaan teline. Sitten tää toisella puolella on tämä jarru. Tää jarru sattuu. Se käy tosi näppärästi tuonne paikalle ja sit kun painaa tuosta jarrusta, niin se kyllä puree niin, että se jarru pitää. Elikkä tää käy onneksi meillä suoraan tohon. Nyt meidän pitää vaan tää ratas saada tähän. Jos se tähän ihan suoraan laittaa, niin se tulee liian lähelle tätä vannetta. Tää ei ihan mene siihen silloin keskelle. Elikkä tähän pitää laittaa pieni spaceri. Ja suoraan tätäkään ei voi laittaa. Tän jos siihen pistää, niin se nousee liikaa. Eli tän kun laittaa tuohon pöytää vasten, niin tää pöydän pinnasta tuohon puoleen väliin ratasta tai tuota rengasta on noin 8 senttiä. Ja tää tarvitsisi nyt sitten pari senttiä nostaa ylöspäin. Mut jos tän laittaa, vaikka leikkaisi noi täpät tuosta pois, niin se nostaa sitä ihan liikaa. Elikkä mulla on tossa, tässä on nyt toi vakiorenkaan korkeus, missä on myöskin tää jarrulaite mukana. Se on tossa. Ja se on just samalla korkeudella. Elikkä mä nyt otin, mulla on näitä useampi varastossa, niin otin yhden tällaisen ja laitoin sen tuohon sorviin. Testasin, että laikkaan pelkästään nämä täpät pois, mutta se ajaa sen siinä haarukassa liikaa vielä sivuun. Elikkä tohon pitää nyt sitten vielä ottaa tosta 1,5 senttiä pois. Leikata poikki. Elikkä sitten tämä tulee pultattavaksi todennäköisesti näillä samoilla pulteilla, mitkä tulee tosta rattaan läpi, niin poraa tänne vaan reijät. Ne mahtuu olemaan tuolla. Nää jarruliinat ei tuu niin syvälle tänne pohjalle, että ne osuus sinne mahtuu sellainen pultin kanta jäämään tonne väliin. Ja tähän tarvii sit jonkunnäköinen jatkopala, koska tää jäi tonne sisäpuolelle. Ja toi rauta, mikä tulee tästä, ennenhän se oli tällainen, missä se on tuolla? Tällainen suora, niin tää ei enää tosta, se ottaa vanteeseen kiinni, jos se on suorana tosta. Eli tätä pitää pikkasen taivuttaa mutkalleen, että se käy tohon. Mutta mä pyyhkäsen tosta sorvilla vähän pois ja katsotaan sitten, mitenkä se istuu tähän pintaan. Lompsasin rälläkällä tästä reilun pätkän pois ja nyt sorvataan tosta tää etuosa suoraksi.
Niin, nyt tuohon laitoin vielä tuollaisen pienen viisteen tuohon reunaan, koska tässä on tämmöinen pieni viiste. Nyt kun tän tökkää tuohon paikalleen, niin se näpäköityy siihen. Eli nyt voidaan mä porasin jo tuohon valmiiksi reijät, niin pultataan se siihen kiinni. Oikeastaan me voidaan pultata tää rattaineen ja päivineen. Ja sitten meidän pitää tähän vielä laakeri kaivaa. Nämä kaikki, mitkä näissä oli. Nämä on vähän se. No tuossa ehkä saattaisi olla vielä ihan kohta. Niin kuin välttävässä kunnossa oleva. Ei tääkään mikään hyvä enää ole. Se on aika huonohan toi on. No, täytyy kaivaa siihen jostain laakeri. Tolle me voidaan varmaan koekasata se. Mut sit siinä kohtaa, kun niputetaan tää viimeisen kerran, niin sit tietysti parashan olisi uudet laakerit kaikki. Mut joo, laitetaan tää kasaan. Ja sit aletaan katsoa, minkä verran tälle toiselle puolelle pitää tätä akselin tynkää jatkaa, että saadaan toi haarukka oikealle paikalle. Tähän joku tumppi täytyy laittaa. No niin, nyt on ratas pultattu kiinni. Ja ton väliin leikkasin tuollaisen 28 millisen holkin. Ja nyt kun nämä laittaa vastakkain, niin ne jää tolleen vähän rakoselleen. Elikkä nyt jarru ei ala laahaamaan tossa. Nyt oikeastaan meidän pitäisi hakea se mopo tuolta takaa ja ottaa se vanha rengas pois ja katsoa, minkä verran tähän tarvii holkkia. Että me saadaan tää rengas. Nyt se on niinku aika lailla ton vanteen tasolla, niin siihen pitää saada joku 3 senttiä. Minkä verran tuo ratas tulee, saman verran tulee tälle puolelle. 3 senttiä holkkia tohon ja laittaa rengas paikalleen ja pyörä tohon mopon alle. Siinä se nyt taas on. Elikkä tuplapytty PV. Otetaan tästä tää takarengas pois. Mä ruuvasin ton jarruraudan siitä irti. Pitää vielä tää jarru ton vaijerin kautta ottaa tuo nippa pois. Sitten toi pultti auki tuolta toiselta puolelta ja nykästä tappi pois. Ja sit alkaa kiinniputtaa tuota uutta rengasta tonne väliin. Siinä on vanha rengas pois ja uusi alkaa olla paikallaan. Se oli niinku ketjujen puolesta kohdallaan. No holkit tuolla on kohdallaan. Tälle puolelle vielä tarvii sitten iso kasa prikkoja tai joku putkenpätkä tai joku, että tää pysyisi sitten keskelle, ettei se pääse tonne noin valahtamaan. Eli vielä vähän holkkeja ja muita. Ja sit voidaan alkaa seuraavia steppejä miettimään. Noin. Nyt tois eturengas ja takarengas samaa paria. Ja voitais koittaa tosta vähän starttailla mopoa ja käydä vaikka pienellä koeajelulla. Toi takarengas vähän vuotaa ilmaa, että se pitää nyt täyttää ennen kuin lähtee ajamaan. Mutta kokeillaan. Saataisko me se käyntiin ja päästäänkö ajamaan pieni koerinksa sille? Se poikki.
Eihän me vielä päästä mihinkään ajamaan. Täällähän on Runko kaipaa pientä vahvistusta. Tämähän on ihan irti poikki. Jepu. Elikkä ainakin toinen tää puoli pakoputki pois. Ja sit joutuu hitsailemaan tohon jonkunnäköisen vahvikkeen. Homma jatkuu. No niin, nyt siellä on rälläköity tää maali tästä veke. Ja tonne sisälle mä laitoin nyt, se ehkä tästä näe mistä. Mut siellä on terästappi. Menee tosta saumakohdan yli. Elikkä se pitää sen nyt suorassa. Se on pikkasen vähän liian pieni. Elikkä tässä on pieni liikevara. Elikkä mä otan tästä vielä liinan kanssa, vedän tästä, varmaan tosta tankin yli. Vedän sen kiinni ja sitten hitsata täräytän ton sauman kiinni. Se näyttäisi olevan joskus aikaisemminkin jo hitsattu, kun tuolla taustapuolella, niin siellä on vielä näkyy toi hitsaussauma, mutta samasta kohtaahan noi kaikki porsii siinä kohtaa, kun on vähän lisää tehoja. Eli laitetaan se siitä kiinni ja mä hitsata täräytän ton tosta, ainakin tosta etupuolelta ja täältä takaa sen, minkä hitsauskone antaa myöden. Noita ei ole ihan hirveästi pystynyt. Niitä voisiko ottaa jollain puukolla rapsutella noita maaleja pois sieltä. Hitsataan se kiinni, niin päästään testaamaan. Noin, nyt on putki hitsattu. Mutta meillä ei taitakaan olla mikään kiire lähteä koeajolle. Täällä on tullut. Ja koko ajan tulee lisää. Varmaan 15 senttiä lunta. On se. Ensi kuussa pitäisi olla paukepäivillä ja nyt sataa vielä lunta. Noin, nyt se on kaivettu hangesta. Ja koeajo saa nyt jäädä seuraavaan kertaan. Voitaisiin me koittaa päräyttää, tuleekohan sieltä minkäännäköisiä ääniä. Todennäköisesti jompikumpi kaasareista on tukossa. Veikkaan tota puolta. Koska siellä on ennenkin ollut vähän ongelmaa. Niin. Kokeillaan, saataisiko me se päräytettyä henkimään. Pärisee. Tää toinen puoli on ihan hiljaa. Elikkä jotain pientä askarretta vielä voisi tässä, ennen kuin lumet sulaa, niin tälle suorittaa. Mutta näihin tunnelmiin meillä on hyvä lopetella. Me sanotaan heipparallat, hyvää kevään jatkoa ja toivotaan, että lumet sulaa äkkiä pois. Se on morjens.